lähtee. Yksi kuppi kahvia. Sitten ladataan vähän aminohappoja ja sitten ollaankin jo kohta salilla. Ja sitten siis se kahvijuominenkin, niin sehän voidaan jättää kokonaan pois, jos sä haluat. Niin, ja laittaa sen täältä tota. Ihan on momentum, mä etin tota. Kato vaan, toimiks mun netti. Voidaan sanoa uudestaan, että sitähän se leffan tekeminen on. Ja pyörii. Ja stop. Sitten varmaan. Just. Ja sitten Jay Cutlerin. Jay Cutlerista on tota, se videoklippi, missä tota, avaa sen jääkaapin sen, niin sillä on hirveen rivistö kaikkea tavallaan. Värineet on oikein, metodit on päällä. Mitä? Oikeet metodit? Otappa siitä peiliä ja asioita. Parista eri kulmasta. Syvä. Joo. Ja Heikki, että voit tämän valmistautumisen laittaa, koska siitähän sä voit leikata sitä. Tää on just hyvä. Sitten mä menen tähän näin. Okei, kuvaako jo? Sika. Okei, se on siinä. Heti hymy hyytyy, kun tulee. Joo, odotetaan juomaan. Pyöri. Deepi shit. Onko? Niin syvältä. Sitäkin se tarkoittaa. Deepi shit. Miltä näytti? Hyvältä. Tää on tällä. Tää on tällä. Nyt sai kuvaa vaan sitä. Niin just. Mähän just ehdotin sitä, et onks meil ketään spottaajaa täällä. Mä en tajunnut, että sä puhuit myös tytöistä. Mä menin siihen kameraan, niin kuin linssiin eteen. Ojensi sen käden suoraan. Ciao. Tähän tulee just sen. Näin Mika lämmittelee. Aina ennen joka treeni tai sitä poseharjoittelua. Seuraava laji, bikini fitness. Joo, käy. Yes. Bon appétit. Buongiorno. Nyt syömään. Nyt on nälkä. Me ollaan puhuttu nälästä, niin arvaa vaan, onko nälkä. Tilaan pihvin. Fetasala. Koska välttelen hiilareita. Ja bodybuildingiin hän tarvitaan tietysti proteiinia. Bodybuilding
on myös sitä, että syödään. Ensin reenataan ja sen jälkeen mennään syömään. Tosin useasti mennään kotiin syömään, mutta tässä tapauksessa menemme Rossoon. Koska Rosso on sponsoroinut meille ruoan. No ei ole. Ja tästähän sä sitten nappaat niitä samoja hauskoja hetkiä, kun mä höpitsen siitä, kuinka ihan järjetön nälkä mulla on. Mä olen syönyt viimeksi ainakin 3 tuntia sitten. Ruoka on hyvää, kun on nälkä. Ja ohjaaja ei nauraa. Mikä tän aiheen nimi oli? Nälkä. Hyvä. Sir, don't take the steam train. Joo, no buffetit on petollisia, koska it's unlimited power. Ylipaino, eikö se ylivoimaa? On. Yleensyönti on. On, on. Mitä se on? Ylihyvää. Ja, ylihyvää. Joo, kyllä se on vaan tehtävä niin, että välttelee niitä buffetteja. Tai sitten buffetit on siinä mielessä hyviä, jos käy syömässä, niin sä voit valita sieltä ne proteiinipitoisimmat ja jättää ne höttöhiilarit. Meikö mä suoraan vielä? Joo. Höttöhiilari jättää pois. Niin tällöin hän sitä pystyy pelaamaan näillä makroilla. Suoraan. No pakko mennä. En mä asunut täällä kuin 100 vuotta. Ja... Semmoinen taito, mitä pitää rupea harjoittelemaan. Me ollaan nyt sitten jossain... Kolme asiaa yksi aikaa. Minnekään me nyt mennään sitten Inkooseen. 5 tuntia ajataan, sitten ollaan jossain Kuopiossa. Ja sitten käydään pitää kalakukkoa siellä. Joo. Joo. Tästä elantoa. Tossa mä muuten asun. Okei. Lapsuuden paikat. Kotihuudella. Vanhat muistot. Ja sitten mennäänkö me oikein? Suoraan, niin se oli. Mennäänkö me sinne Joo, Rossoon? No ei varmaan ole enää samalla. Mä tutustun ensimmäisenä Rosson vessaan. Can I use your loo? Can I use your loo? Ja sitten vaan seuraava siinä muutama hetki, kun mä syön. Niin. That's it. Nyt se käy jo. Pippuripihvi. Lohkoperunalla. Tosin se pitäisi ottaa salaatilla. Olisi vähemmän hiilaria. Tosin se voisi lohkoperuna jättää kysyä. Mediumina. Pihvi aina mediumina. Jos on hyvä kokki, niin medium miinus. Siinä on semmoista sopivaa, niin kuin raakaa, eläimellistä. Eläimellistä. Sitä fiilistä. Joku siinä on. Ei ikinä saa kypsäillä. Suurin virhe on kokin tehdä kypsäksi pihvi, jos se on tilattu mediumina. Mä lähetän sen takaisin. Vaikka se on vaikeampi tehdä kypsäksi kuin mediumiksi. Mä en sano silleen, että mikä kokki sä oot. Mä olen huippukokki. Sä olet streptokokki. Sä mikään kokki ole. Sä olet streptokokki. Mä pyysin mediumina. Sisäfileessä on just kivasti proteiinia. Jos ajatellaan, että ulkofileessä se on vähän semmoinen sitkeämpi. Sisäfile on murea. Murea. Sulaa suuhun. Pippuripihvi. Katsotaan, miltä se maistuu. Yes. Älä enempää kuolla. Nyt. Noni Jones. Bodybuildingia. No niin. Joo. Sieltä tuli aika dynaamisia liikkeitä. Sä voit sieltä napsia niitä hetkiä. Älä nauraa.